Hyvää huomenta. Tänään on alkaillaan keikka. Ja nyt tulee My Day. Kai silleen. Kello on joku 2 jo. Mut mä en oikein tehnyt mitään tänään, niin joo. Niin kun laitoin korut jo. Tämmöset. Ja nää. Ja sit mä niin laitoin paidan. Mut se vähän niinku meni likaseksi. Niinku tästä. Niin mun pitää niinku vaihtaa. Ja sit mun pitää tehdä mun meikki ja hiukset, kun nyt mulla on vaan tämmönen. Ja mä en ehkä nyt tälleen halua lähteä, paitsi tää on kyllä silleen kiva. Mut first things first. Mun pitää vaihtaa vaatteet. Tai siis tää paita. Nää shortsit mä pidän. Mut tän paidan mä vielä vaihan. Okei guys. Mä laitan tämmösen mustan paidan. Siis mä en oo käyttänyt tätä niinku puoleen vuoteen. Mut mä haluan laittaa tän. Tää on niinku musta paita. Tää on silleen semilyhyt. Mut silleen ei niinku liian. Ja tää on siirtokan. Mä koitan näyttää tuolla kameralla. Tälleen. Ja vielä näkyykö siinä. Nää sitten kun editoin. Mutta joo, niin mä kelasin laittaa nyt tänne, kun tätä mä en käyttänyt vähän aikaa. Ja tää silleen on ihan hyvä. Ehkä. Mä vielä katon. Mut joo. Että on kuitenkin silleen niinku varmaan se mitä mä laitan. Okei. Hiukset vai meikki? Siis kaikki on silleen, että tää on oikein järjestys, mitä laittaa kaikki niinku päälle. Se on eka vaatteet. Sitten se on hiukset. Ei, itse asiassa on ensin meikki, sit vasta hiukset. Joo. Vaatteet, meikki, hiukset. Eiks niin? Jos te ette niinku agree tässä mun kanssa, niin mä en tiedä, mitä mieltä mä nyt oon siitä sitten. Okei, miten me tehdään mun hiukset? Viimeis kun mulla alkaa keikalla, mulla taisi olla huivi niinku päässä ja hiukset auki. Ehkä. Mä en muista enää. Tuli ilman, niinku kesällä. Niin. Kyllä sieltä vaan niinku hiukset auki ehkä. En tiedä, ne on vähän likaset nyt. Mä en käydä peseen. Nyt koitetaan sitten. Okei, nyt tehdään mun meikki. Mä niinku teen tosi basic meikin. Et mulla ei silleen niinku tee mieli. Tai silleen. En mä nyt kesällä niin paljon laita. Okei, tää on niinku ihan minimaalinen meikki sitten, by the way. Tämä mä sanon teille. Te ette ymmärrä, kuin hyvä tää on. Tää on tämmönen niinku just vähän niinku sunburn. Mä en tiedä, voi olla, että mulla on blush blindness. Te saatte nyt niinku sitten kertoa mulle, jos mulla on blush blindness. Oh my god, mä en enää osaa puhua. Niinku. No mut joo, mä en osaa enää puhua yhtään. Mut joo, niin mä tulin siis sieltä Espanjasta eilen. Niinku iltapäivällä. Mä olin koto joskus 4:30. Ja sit mä vaan niinku menin sohvalle kattoo ohjelmaa. Silleen. Mulla oli ihan helvetin kivaa siellä. Te ette ymmärräkään, kuinka kivaa mulla oli siellä. Siis mulla oli niin kivaa. Oli silleen vähän rankkaa. Mulla oli vähän niinku lihaksesta kipeäksi ja olkapäät kipeäksi niin kaikkialta. Mutta se ei ole enää niin paha. Ja mulla oli niin kivaa siellä Lellin kanssa. Ja niiden muiden tyyppien kanssa. Et joo. Joo. Siis mua ärsyttää. Tässä peilissä mä näytän niin tanned. Ja mä oon ihan tanned. Mut sit tää video.
Anteeksi, mitä sä teet mulle? Mä en tiedä näkyykö tässä videossa. Mut niinku. Joo. Okei, niin mulla on nää korvikset ollut viimeiset ehkä 2 viikkoa. Ja ne on tämmöset eri korvikset. Mä ajattelin laittaa toiset. Mulla on 2 vaihtoehtoa. Joko tämmöset niinku kultaiset tommoset huupsit. Tai sitten tämmöset. Jos mä löytäis sen toisen parin täältä vielä. Tuolla. Yes. Tai sitten tämmöset. Katsotaan ihan kohta. Koska mulla on niinku molempia. Niinku mulla on niinku kultaista ja hopeata. Niinku ATM. Mulla on vähemmän kultaista. Mulla on vaan tässä ihan vähän kultaista. Niin varmaan kultaiset laitan. Ai niin, mulla on tässä paidassakin kultaista. Niin laitan kultaiset. Vai hopeat. Mulla on siniset farkut. Okei, katsotaan kohta. Siis tää on legit mun meikki on tässä. Paitsi että highlighteria mä haluan laittaa vielä. Missäköhän mun highlighteri on? Mä löydän mun highlighteria. Guys, mä löydän mun highlighteria. Ja mitä etti mun highlighteri? Löytyi. Tää on siis ihan lopussa. Mutta tää on vähän tämmönen niinku pinkihtävä. Ja niinku semmonen. Näin. Ja tää on niinku ihan lopussa ja mä haluan tätä lisää. Mä en tiedä myydäänkö sitä. Tää on niinku mun äidin vanhaa. Tai niinku, niin. Niin sit se on vähän silleen niinku, et mistä mä saan tätä enää. Mutta tää on käsillä, ei mulla niinku mitään sillä. Sitten tämä. Se on tää mun friendiltä. Sitten niinku vähän tohon noin. Onko se liikaa? Ei se ole liikaa. Ihan vähän tonne. Niinku ihan vähän, koska muuten se menee överiksi. Näin. Legit voit tehdä hiukset tälleen. Niinku täällä pannalla. Joo. Sitten otetaan korvikset. Laitetaan nää kultaiset. Koska mä haluan olla nytten niinku kesä on semmonen. Et mulla on vaan niinku tässä hopeeta ja tässä hopeeta, mut ei se oo sitä niinku. Se ei oo niin deep. It's not that deep. Siis mä en ollut AKL:n keikalla niinku ikuisuuteen. Ja kiitos äiti, kun hommasit mulle liput. Äiti sai ilmaiseksi joltain sen työkaverilta. Okei, tässä on nyt eka vaihtoehto. Niinku tälleen. Mun hiukset on vaan niinku tämmönen kolmio, tai mikä? Mä en tiedä. Tää on varmaan jotenkin huonosti täältä jostain. Ehkä vähän alemmaksi. Mutta on niinku ihan kiva. Mä en nyt tällä edes pitänyt tätä vielä tätä pantaa, tää on niinku ihan kauan ollut mulle. Mutta tää on niinku ykkösvaihtoehto. Tässä on niinku kakkonen. Tälleen. En mä tiiä. Okei, vielä kolmonen. Tässä on meidän kolmonen. Mä kuulen jonkun äänen. Okei,
tehdään vielä itse asiassa neulonen kanssa, koska niinku... Niin pitää katsoa, miltä se näyttää, jos mulla olisi hiukset kiinni. Niin siis jos joku ei tiedä, tai siis ei kukaan tiedä, koska siis tää on mun niinku eka video. Kiva kun mä selitän, kun teitä olisi niinku tuhansia ja kaikki kattois tätä videoa. Mut varmaan kukaan ei varmaan ole katsoa tätä videoa. Mut siis mä harrastan uintia ja mä olin siis viikon Espanjassa uintileirillä. Niin siis silleen. Sitä mä tää selitän. Ja Elli on mun paras kaveri. Eikö se ole aika nice? Niin mä oltiin niinku Espanjassa viikko. Niin se oli silleen nice. Okei. Onks mulla... Onko mulla kädessä? Aha, siinä hiuksia. No mun saa tää. Tuli taas... Tää. No niin. Tällä. Sitten vähän ainetta. Että mä näytän niinku kuolelta kappikaleella. Tai vuohelta. Tai miltä ikinä. Legit. Tääkin on niinku kiva. Mä en osaa päättää. Niinku nää. Mä haluan nää. Nää vois silleen kihartaa kans. Mut legitkin tällainen on niin kiva. Okei, nyt mä käyn kattoo peilistä. Niinku, mulla on tässäkin peili. Mulla on tässä iso peili. Ja mä haluan nähdä niinku asukokonaisuuden. Koska mä en ole vieläkään varma tästä paidasta. Okei, guys. Mä painoin siihen. Paita oli tosi hyvä. Hiukset on tosi hyvät. Mä pidän ne kiinni. Ne on niin liikaiset, ne pitää olla kiinni. Koska muuten mä oikeasti niinku... Joo. Housut oli huonot. Ne oli liian lyhyet shortsit tähän lyhyen paitaan. Se on niinku lyhyt paita ja lyhyet shortsit. Se oli silleen ihan nice, mutta kun ne oli silleen niinku semipitkät shortsit. Ne oli niinku mid-length. Se on tosi vaikea selittää. Mut mulla on tämmöset pitkät baggy shortsit. Vielä mä näytän. Tämmöset. Ja sit tää paita, missä on nää siivet tuoltakaan. Ja tää koru. Tää on vähän ärsyttävää niinku nyt. Tää vois mennä vähän alemmaksi tää niinku... Tää... Mikä tää nyt onkaan? Kaula-aukko. Joo. Tuli joku viesti. Formula. Joku semmonen Barcelona Grand Prixstä. Joku semmonen viesti. Mut nyt mä en lue sitä. Mut joo. Nyt mennään kattoo peilissä. Okei, tässä on nyt mun feet. Tää paita. Mä koitan saada, että se vähän näkyy. Mut joo, se on tommoset siivet. Ja sit nää. Mä tykkään näistä ihan helvetin paljon näistä housuista. Tiukset kiinni. Mulla on aina eri parisukat. Se on vähän silleen... Joo, mä en tiedä miksi. Mut aina. Ymmärrättekö te aina? Mä en tiedä. Jotenkin näyttää paljon paremmalle niinku... In real life. Mä tarviin niinku hupparin tähän. Koska siellä tulee sataa vettä. Ja siellä on kylmä. Vaikka nyt on kesä. Niin siellä on kylmä. Niin... Löytän hupparin. Mä menen etsimään hupparin. Okei. Mä en niinku löytänyt itselleni mitään. Mun niinku omasta kaapista. Tai siis... Mun on semmonen huppari. Mutta se oli mun mukaan Espanjassa. Ja musta tuntuu, että se on ihan niinku... Semmonen kostea. Kun se on semmonen uintirepos niin kauan. Ja se on varmaan ihan liikainen. Joten... Me mennään mun äidin kaapille. Okei. Ei siellä ollut mitään. Mä olisin mustan huppari. Ja sit kun meillä on musta huppari, niin meidän pitää laittaa mesibaan. Koska se on niinku must. Joten nyt me katsotaan, että onko se niinku hyvä mulle. Okei. Mä löysin mun oman hupparin. Se musta huppari ei ollut hyvä. Mut mä löysin mun oman harmaan hupparin. Ja mä laitan sen. Meidän pitää laittaa niinku mesibaan. Okei, mä työnnän sitä vähän niinku alaspäin. Niin semmoinen... Niinku tälleen. Tälleen. Hei! Yes! Saatiin. Nyt meillä on semmonen kysymys, että kihailtaanko me nää? Ja otetaanko me bangs? Vai ilman? Musta nyt on ehkä tälleen.
Ja ei edes tarvii kiertää. Onko tää niinku ihan floppi tää mun asu? No, mutta täällä mennään. Tää on niinku final. Toivottavasti. Vähän lisää ripsaria. Mut joo. Mä haluan, että mun sisko tulee kohta, koska minun pitää niinku syödä vielä ennen. Mä oon unohtanut mun lempparin. Huulet. Okei, nyt lähtee mun huulet. Ei ne lähde siis pois, vaan niinku... Aika tämmönen niinku tumma. Tää niinku... Tummaruskea. Sori, mä en puhu samaan aikaan, kun mä teen mun lips. Koska... Miksi mä puhuisin silloin? Alahoidon. Tää on siis niin niinku... riskialtista tehdä niinku videolla. Koska... Välillä tulee hyvä ja välillä ei tule hyvä. Mun nyt tuli ihan hyvä. Tää on niinku semitumma. Niin sitten meillä on tämmönen. Vähän blendataan. Kun tää on niinku lip liner mun mielestä. Creamy Lip Contour. Tämmönen. Siis vähän niinku blendataan sitä tällä. Nyt ihan vähän vaan. Ei kokonaan. Ja sitten mä laitan tää mun lip lineri. Se on niinku ihan lopussa. Ja mulla ei ole lip liner terotinta. Mä en tiedä. Mä terotin yhdessä kohtaa normiterottimella ja sit se pilas mun jonkun laukku tai joku pussi ja sitten se meni rikki se terotin ja... Miksi mä teen ennen kuin mä syön? Mä syön vielä. Mä en lähde niinku yli tuntiin. No mutta te saatte nyt nähdä tässä videolla. Mä teen tämän vaan niinku toisen kerran myöhemmin. Tässä on mun lip combo. Mitä mä niinku teen? Mitä mä teen mun elämällä? En näe yhtään mitään. Ja sitten niinku lipgloss. Mulla on niin monta eri lipglossia. Mä tykkään tästä itse silleen ihan sen paljon. Tää on niinku plumping. Niin sitten... Itse tääkin on plumping, mutta ei plumpaa niin paljon. Ja sit mulla on tämmönen. Onks mulla muita? No mulla on vaikka kuinka paljon. Tää. Ja... Tää on mun niinku ite tekemä, mutta tätä mä en niinku käytä yhtään. Mun ripsarit. Tää, joo. Tätä mä käytän niinku mun Korean lips, kun mulla oli mun K-pop era yhdessä kohtaa. Niin mä käytin tätä niinku joka päivä. Niin mä käytän tätä Revolutionin Glaze Lip Oilia. Tää on niinku tämmönen kirsikan tuoksuinen tai... Mut joo. Tässä on mun meikki nytten. Ja hiukset. Ja mä laitan sen hupparin päälle vielä. Siellä niinku sataa vettä edelleen. Tai... Ei se itse asiassa vielä sada. Mut sit sataa. Okei. Tehdään ruokaa. Mut eikä mä laitan mulle ruoan tekemisjuoman. I guess. Mikä tän? No joo. Siis, tää jakaa mielipiteitä niin paljon. Mutta tää on niin hyvää. Mä lupaan teille. Mua häirittää hiukset. Tää noin vaan pois.
ja häiritsee mua. Ne on siis eiliset tortillat. Niin mä niinku lämmitän vaan kaiken. Ja leikkaan niinku lisää kaikkia kurkkuja, tomaatteja. Ja lämmitän kaiken. Niin. Kyllä, niin me teemme. Okay. Tässä on mun fiikkidumplingi. Mä ostin tän Espanjasta. Tää oli niinku 4 euroa. Tää oli niinku 6 euroa, mut sit se niinku myyjä. Niin se antoi mulle väärän verran vaihtorahaa. Ja se puhui espanjaa. Mä en osannut sanoa sieltä, että hän tuli liikaa vaihtorahaa. Joten nyt meillä on 4 euron dumpling. Feikki, semmonen. Se haisee ihan bensalle. Mä en tiedä, onko se niinku normaalia. Ei se varmaan oo. Nyt me rupeaa tekemään ruokaa. Okei. Meillä on kanaa, koska mä en syö punaista lihaa enää. Se on niinku... Ei, paitsi näin, kyllä mä välillä syön. Guacamole. Sitten meillä on kurkkuja ja tomaattia. Näitä mä pitää niinku leikkaa lisää. Koska mä ite tykkään noista tosi paljon. Sitten meillä on juustodippi. Salsa. Mä en viitti näyttää noita niinku... Nyt niitä taas toisella puolella. Ja... Tai kasviksia. Musta tuntuu, että kukaan ei tule syömään näitä. Joten mä en ehkä edes lämmitä niitä. Koska kukaan ei syö noita. Anteeksi nyt vaan äiti. Mutta kukaan ei syö noita, paitsi te. Joten ne jää niinku nyt teille syötäväksi sitten. Myöhemmälle. Nää kurkut loppuu täältä. Joo. Mä lämmitän ne. Okei, tyypit. Mä leikkasin kurkut. Kanat just lopetti mikrossa olemisen. Okei. Mä näytän teille, miten tää suljetaan. Mä opin tän siis mun friendiltä myös. Eri tyypiltä. Niin, se on tää kurkku, missä sulla on niinku tää ylimääräinen osa, minkä sä oot ottanut pois. Sä vähän työnnät sitä tänne ylöspäin. Sillä että se on vähän tätä niinku tätä muovia tässä. Sitten sä pyörität sitä. Sitten se sulkeutuu. Tähän, niin. Sitten se pysyy niinku sillä. Eikö se ole tosi fiksua? Antaa samaa täältä. Kanat pois. Tässä on meidän kanat. Tässä on meidän kurkut. Laitetaan kurkut tänne. Musta tuntuu, että tomaatteja ei tarvii lisää. Kun musta tuntuu, että nyt tytöt ei oikein tykännyt tomaatista. Niin tää on varmaan sit ihan tarpeeksi meille 3. Kun me ollaan siis vaan 3 ja himas, kun mun vanhemmat on töissä. Niin sit niinku... Niin me ollaan 3 niin ei tarvitse tehdä niinku niitä ruokaa. Mutta nyt tomaatteista nyt voi syödä sillä, jos tykkääkin. Okei, noi on done. Toinen voi itseasiassa vaan pitää tossa. Mutta mä oon jonkun lautasen päällä. Tää guacamole siis. Missäköhän ne tytöt on oikeesti? Kello on 4. Oikeesti. Niin pitää olla siellä niinku... ovet aukee 7, et meillä ei sinänsä nyt kiire. Ja kun me ollaan kutsuvieraita, niin meillä on oma jono, niin sinänsä ei tarvi mennä. Koska me ei kuitenkaan päästä sinne etuliviin, kun siellä on early access niinku erikseen. Niin se on vähän sillä... Mitä otan nää? Niin nachoja, mutta ei se haittaa. Ketään ei haittaa yhtään. Mä vien näyttää. Help. Niin. Vien nämä pöytään. Staakkasin lempiin sijaintia. Ne pyörii ihan kodin vieressä.
kiitos Lempi. Ja ruoka on täydellisesti valmiina heillä. Niin sitten se tulee suoraan ruokapöydälle. Ai niin, ne tortillalätit. Ei me voida tortillassa ilman tortillalättejä. Ne on gluteenittomia. Tässä on lisää gluteenittomia. En oo paljon tässä on tortilleita. Lempillä. Lempillä on keliakia. Tuossa on yksi Lempillä, ja Lempi avaa toisen paketin varmasti. Koska Lempille ei muuten riitä yksi. Mutta joo. Lempi on gluteeniton. Gluteeniton. 3 lautasta. Ai niin, mä en voi olla ainut, kuka ei siis tykkää, että nämä tortillallat lämmitetään. Niiden pitää olla kylmiä. Eikö niin? Mä en voi olla ainut. Ne on kylmiä. Right? Tosi siis... Miksi ne lämmitettäis? Se on leipää. No ei, se on taikinaa. No, ei. Sitä ei. Se ei mene sillä. Sitä ei lämmitetä. Se on kylmää. Meidän pitää kattoo... Meidän siis mun sisko. Ja sen kaveri on täällä. Tai se on niinku meidän perhetuttu. Hei, ne tuli tuolta. Vihdoin. Oli uimassa. Ovekelta soi. Okei. Nyt jos meni valmistautua tänne, niin mä jään siihen yksin näitä. Aina. Mä teen ruokaa, mä siivoan. Tulkaa ottamaan, please. Mä pyydän niitä ottamaan. Mutta heidän pitää niinku valmistautua, koska me niinku lähdetään ihan just. Se on vähän silleen paha, että mä en niinku tiedä. Ja nyt mä vaan siivoan täällä yksin. Joo. Otetaan täppit. Tässä nyt näin mun housui. Tässä on korke. Tää on vähän työtä, mutta siis... Tämmöset. Jortsit. Joo. Joo. Nyt mä siivoon, jos me lähdetään varmaan sinne bussiin. Okei, changes plans. Mä laitoin mun hiukset auki. Mut joo, me ollaan nyt bussipysäkillä. Ja me lähdetään sinne nyt tänne. Joo. Okei, me ollaan täällä kutsuvierasjonossa. Joo. Aika tough. Tosi tough. Tossa näkyy. Aika tough. Niin tässä on niinku yhdet tyypit ennen meitä. Me niinku ohjattiin toi koko kokoinen jono. No ihan hemopitkä jono. No niinpä. Ei aika tough. Koska siis mä vaan olin sille vähän silleen, mä en pysty sanomaan ei, mä luvan. Okei, me päästiin sisälle. Joo. Me ollaan niinku semi edessä. Niin ollaan. Silleen niinku semi. Joo. Mä oon pelottaa, että mun hiukset kastuu, että niissä lähtee väri. Joo.
Miten se menee? Alkaa mukaan, let's go! Haluan mennä sätyihin, no more drama. Haluan kestä sopiviin, sun kauan. Haluan go without a beat, rauhaa. Mennään yhdessä vissiin, rauhaa. Muistaaks miten riidettiin, no more drama. Go, go, go! Näin Suomen seks, me parina manet. Tarvii levotena tytön, usein on itse manet. Musiikkainen mun rest, ei kiinnosta respect. Saanko kysyä, että mitä helvettiä äsken tapahtui? Siis, mitä? Toi oli niin hyvä keikka. Mä en ole nähnyt hetkeen parempaa keikkaa. Viime elokuussa viimeksi Kuumaan meripuistokeikka. Mut sielläkö mä en bilettänyt noin paljon. Tai silleen, jotenkin toi oli semmoinen, että mä biletin silleen tosi paljon. Kun siellä meripuistossa mä olin mun mummin kanssa.
Mä en voi niinku jotenkin ottaa kaikkea iloa irti jostain syystä. Mut nyt toi oli niinku absolute cinema. Ja what do you mean Ikke oli siellä ja Kersa? Ei. Mä sain semmosen naaman. Mä sain valkoisen naaman. Se oli faniprojekti, me nostettiin ne naamat ilmaan. Kun se lauloi, se oli aika hieno. Ja mä itkin 5 kertaa. Rauhaa, koska Kersa oli fiittaa siellä. Sitten kun Ikke tuli. Ja Four Seasons. Se veti Italia ja Four Seasons, eka Italia. Niin sitten siinä ennen mä itkin ja sitten Four Seasons mä itkin. Sitten kun keikka loppui. Ja vitun hyvin. Jotenkin vitun hyvin on mulle semmonen. Niinku semmonen. Joo. Jotenkin tosi samaistuttava biisi. Niin sit se oli tosi tärkeää, että mä sain kuulla sen. Ja kiitos Sauka-seurasta. Kiitos mun äidille. Noista lipuista. Oli ihana keikka. Ikimuistoinen keikka. Mä oon vieläkin ihan shokissa. Mutta mä nyt en oo vielä laittanut niitä videoita. Mutta ne on ennen tätä. Tai ne on ollut nyt. Ne videot sieltä keikalta. Ja jos siellä on jotain outoja kohtia, niin voi olla, että mun on pitänyt niinku poistaa niitä niinku tekijänoikeussyistä. Mutta mä en tiedä mitä mä sanoin. Mä en tiedä yhtään mitä mä sanoin. Joo, ei. Mutta oli ihana päivä ja ikimuistoinen päivä varmasti. Kiitos paljon. Ja kiitos kun katsoitte tämän videon. Minun eka videoni. Mä kuvasin tämän oikein päin. Mulla on itse asiassa 1 video jo. Mutta se on mun ja mun friendin käyttöksellä. Ja siinä mä kuvasin niinku pystypäin. Niinku sillä. Nyt on niinku tällainen sivuittain. Niin sit se oli niinku mä pystyn tällainen pystyssä. Niin sitten kun pitkät tubevideot tulee niinku tällainen. Niin sit se on jotenkin sillä. Mutta joo. Näemme ensi videossa. Hei, mun pinkki ei olekaan lähtenyt. Hei hei.